Olen Irina Shagidulina, kuvataiteilija ja taideopettaja. Tervetuloa kiinalaisen siviilinmaalauksen kurssineen näytetunnille. Tämä kurssi suunniteltu erityisesti aloittajalle ja etenemme rauhallisesti yksinkertaisesta harjoituksesta valmisiin teoksiin. Opit käytämään siviilintä sekä hallitsemaan viivaa, tahroja ja rytmiä. Tutustut saman kiinalaisen maalauksen 4 pääaiheeseen: bambun, orkideijan, lumukukkan ja krysanteemin. Jokaisella tunnilla harjoittelemme yhden tekniikan ja maalaamme yhden valmiin työn. Mutta on tärkeää muistaa, että ei tarvitse tavoitella täydellistä lopputulosta heti, koska kiinalainen maalaus on meditatiivinen prosessi ja keskittymistä tukeva työskentelytapa. Nyt näytän teille esimerkkejä töistä, joita tulimme tekemään kurssilla. Jokaisella opitunnilla tutkimme tiettyä tekniikkaa tai menetelmää kiinalaisessa maalauksessa. Opimme esimerkiksi saavuttamaan erilaisia mustesävyjä, piirtämään erilaisia viivoja, vetoja ja tahroja. Ja niistä jokaisella opitunnilla koamme eri kasvin. Esimerkiksi aloitamme bambusta. Bambu koostuu varsista, oksista ja lehdistä. Työskentelemme ensin jokaisen niistä elementistä erikseen. Tässä on jotain mielenkiintoista. Näytän teille, kuinka tehdään tällainen kaunis lasivarsi, pieni taikatemppu. Työskentelimme lehtiryhmien kuvaamisen parissa ja opetunnin lopussa koaamme kaiken valmiiksi maalaukseksi. Ja jokainen opetunnin lopussa teillä on valmis teos. Ja seuraavassa osiossa tutkimme orkideoita, orkideen lehtiä, orkideen kukkia ja lisäämme väriä tässä vaiheessa. Ja jotakin erityisiä yksityiskohtia. Tässä on esimerkiksi suurenkorentoja tai kiviä. Lisäämme myös lasivetoinen orkideen lehti. Se on tosi kaunis. Koomme kaiken yhdeksi suunnitelluksi ja jokaisen opetunnin lopussa meillä on valmis lopputyö. Kolmas osio on omistettu lumunkukelle. Tämä on kiinalainen sakuran vastine. Kokeilemme myös käpyröitä, runkoja, oksia ja kukkia eri tavoin käyttäen ääriviivoja, tableja tai tätä modernia erikoismenetelmää. Ja tietenkin piirrämme kukkivaa puita kokonaista. Voi olla kokeillaan myös ruukkuasetelmaa. Ja viimeinen osio on omistettu krysanteemille. Piirrämme kukkia, nuppuja ja suuria lehtiä. Tämä on täysin erilainen sivilinveto kuin herkan orkidealehdet. Piirrämme niitä eri tavoin ääriviivoilla, värisillä sivilinvedoilla. Tämä tehdään yhdellä mustasarjalla. Opettelemme muiden luoda niitä venytyksiä väristä toiseen. Puhuimme myös siitä, kuinka
paljon väriä voi vaihdella maalaamisessa. Ja kurssin lopussa viimeisellä opitunnella yhdistämme uusia kasveja yhdeksi suunnitelmaksi. Puhuimme symboliikasta, mitä ne tarkoittavat yhdessä, mitä erikseen. Se on erittäin mielenkiintoinen tämän tyylin semantiikka. Ja jos haluat kurssin lopussa keväällä voit osallistua Lahdessa järjestettävään näyttelyyn Arthouseissa.